Tervetuloa viihtymään kanssamme kauhuun liittyvien aiheiden parissa. Podcastissamme tutustut kuulijoidemme tositapahtumiin ja kerromme myös kaikesta kauhuun liittyvästä, kuten urbaaneista legendoista, Noidista mytologioista ja monesta muusta mieltä kutkuttavista aiheista. Mukavia kuunteluhetkiä. Heipä hei! Ja hyvää iltaa! Luppaa korvan taas. No niin, tervetuloa uuden jakson pariin. Jatketaan niitä foorumilta löydettyjä tarinoita, mutta ennen kuin mennään lukemaan niitä, niin miten menee? Tässähän tämä ihan hyvin. Niin. Kyllä, mitäs sinulla? No niin. No ihan jees, muutto saatu suoritettua. Ja täällä tosiaan vähän vissiin kaikuu, että tää äänenlaatu saattaa kuulostaa kaikuvalta. Ja saattaa kuulua taustamme tietenkin. Kyllä. Ja varsinkin kun nyt on parkettilattia ja kun nyt tuo koira tepastelee täällä, niin se varmasti kuuluu. Ja sitten kun noita muksuja täällä... Eikä ammat ole lattialla, niin kaikuu. Ei ole vielä mattoja hankittu. Mutta jos kaikuu, niin sit kaikuu. Niin, se on voi. Nyt mennään tällä. Mutta ennen kuin mennään lukemaan niitä foorumitarinoita, niin meillä on unohtunut tämmönen Pipsapossun tarinakin lukea. Taisi pitänyt lukea pari jaksoa sitten, mutta... Joo, mä en tiedä miten se on jäänyt en mäkään välistä, mutta tosiaan hyvä, että on muistutettu tästä. Kyllä. Että semmonen on lähetetty. Kiitos, että tulit itse muistuttamaan. Jep. Ja jos näitä unohtuu, niin tulkaa kertoa. Meidän aivot ei toimi normaalisti. Ei. Mutta tää menee näin. Moi, olen kuunnellut teidän tarinoita jo aika pitkään, ja olen myös todella paljon tykännyt kauhutarinoistanne. Toivon, että jatkatte samaan malliin. Yhdessä jaksossa sanoitte, että kuuntelijat voisi lähettää myös oman keksimiä tarinoita luettavaksi, joten keksin kautta loin teille itse kauhutarinan. Eli tarina, jonka lähetin teille, on itse keksimäni, eli tämä ei ole totta. Olin 8, kun tämä tapahtui, vaikka aikaisen kaverini kanssa perustimme etsivä toimiston. Mitä sä luet? Tossa. Mistä sä sen aikais. Mitä mä lue sä? Haluin noin. No. Olin 8, kun tämä tapahtui. Sen aikaisen kaverini kanssa perustimme etsivä toimiston. Teimme kaikkia järjestelyjä huoneeseeni, kuten pistimme paljon vihkoja koulupöydälleni sekä monenlaisia kyniä ja tusseja. Olin myös saanut etsivä toimistokirjan, joka kertoi siitä, miten tulla etsiväksi. Oli mennyt joku pari viikkoa siitä, kun aloitimme järjestelyt. Tähän väliin on hyvä sanoa, että olimme samalla luokalla. Meidän koulullemme oltiin murtauduttu ja sinne oltiin tehty ilkivaltaa. Onneksi tämä paikka koulussamme oli sellainen, jossa ei käyty, ja se oli homeessa. Se oli siis vanha kirjasto, jossa oli vielä tavaroita ja kirjoja sisällä. Kuten olen jo kertonut, että minulla ja minun kaverillani oli etsivä toimisto, niin kiinnostuimme heti asiasta. Kului taas noin pari viikkoa, joten uskalsin jo mennä vanhan kirjaston luo. Sinne oli siis pääsy, ja meidän koulua ei ollut kielletty menemään sinne. Sinä päivänä menimme iltapäiväkerhon jälkeen koulullemme ja aloimme tutkia. Meillä oli kaikki välineet, joita tarvitsimme. Aloimme siis tutkimaan. Meillä meni noin 30 minuuttia hulauksessa tutkiessamme. Sitten menin suuren ikkunan luo, toki selkäpäin sitä. Kaverini katsoi sillä aikaa ovea suurennuslasilla. Yhtäkkiä sitä ikkunasta alkoi kuulua koputusta. Minun kaverinikin kuuli sen ja pelästyi niin paljon, että pakkasi suurennuslasin reppuun ja lähti pyörillemme juosten. Tein lähes saman, mutta katsoin taakseni. Siellä oli täysin mustaan asuun pukeutunut mies, ja se ei ollut edes pahinta. Mustaan pukeutuneella miehellä oli puukko kädessä, jossa oli jotain punaista. Siinä vaiheessa huusin kaverilleni, että nyt on kiire. Sitten juoksin täysiä pyörälleni ja hyppäsin satulan päälle ja aloin polkea. Kaveri oli ottanut vähän etumatkaa, mutta sain hänet kiinni.
Yhtäkkiä kuulimme takaamme juoksuaskelia. Olin jo ehtinyt ajatella, että hän vain pelotteli siellä ikkunassa. Mutta asia oli kuitenkin niin, että nyt se mies, jonka näin ikkunassa, seurasi meitä. Sitten sanoin kaverilleni, että pyöräilen niin kovaa kuin ikinä pystyt. Hän teki niin, ja tein samoin. Kotipihallani oltiin saatu sen verran etumatkaa tyypistä, että ehdimme sisään. Onnekseni meidän talon ikkunat ja ovet olivat valmiiksi jo lukossa. Mutta olimme yksin kotona. Tajusin, että meidän kannattaisi mennä saunan lauteiden alle. Otimme puhelimet mukaamme, koska sitten, kun oltiin saunan lauteiden alla, soitimme hätänumeroon. Sen puhelun aikana taloamme ympäri alkoi kuulumaan koputuksia. Siinä kohtaa aloimme itkemään. Hätäkeskus sanoi, että lähellämme oli poliisipartio, joka oli nyt lähetetty talollemme. Sitten kuulimme sen, jota emme olleet odottaneet. Talossamme meni ikkuna rikki. Tässä vaiheessa kaverini sanoi, että meidän pitää olla aivan hiljaa. Kuulimme, kuinka tunkeilija avasi huoneen ovia oikein ryminällä. Onneksi kylpyhuone oli alimmassa kerroksessa. Tässä vaiheessa on hyvä mainita, että talomme on 3-kerroksinen. Onneksemme tunkeilija päätti ensin käydä yläkerrassa, sitten tunkeilija tuli alimpaan kerrokseen. Pelkomme vain kasvoi. Onneksi alimmassa kerroksessa oli monia huoneita, joten niissä menisi edes hiukan aikaa. Kuulimme jo poliisiautojen äänet ja ajattelimme, että tunkeilija lähtisi. Poliisiautojen äänet lähenivät ja lähenivät. Sitten kuulimme, kuinka suihkuhuoneen ovi aukaistiin ja mies astui sisään. Kuulimme kuitenkin, että poliisiauto oli jo meidän pihassa ja poliisit astuivat sisään. Tunkeilija avasi kuitenkin saunan oven ja löysi meidät. Näimme kuitenkin poliisit tämän miehen takana, ja ennen kuin mies ehti tehdä mitään, niin poliisit ottivat hänet kiinni. Poliisit veivät tunkeilijan poliisiautoon ja sen jälkeen tulivat meidän luokse. He ottivat meidät pois sieltä ja rauhoitteli meitä. He kyselivät kaikkia kysymyksiä meiltä. Vanhempani oli todella tarkkoja tämän jälkeen, että en saisi olla yksin kotona. Jälkeenpäin sain myös kuulla, että tällä tunkeilijalla oli ollut esimerkiksi nippusiteitä, teippiä ja puukko taskussaan. Toivottavasti tykkäsitte keksimästäni tarinasta. En tiedä, oliko tämä hyvä, mutta ajattelin kuitenkin keksiä tämmöisen. Toivottavasti pääsisin jaksoon. Oli hyvä. Oli hyvä. Jatka. Kyllä. Nämä on aina mukavia. Kyllä. Ja siis oli hyvä tarina. Niin kuin hyvin keksitty. Kyllä. Ja varsinkin itse tietää, että tolleen niinku, kun koittaa keksiä jonkun tarinan, niin se voi olla välillä yllättävän hankalaa. Jep, ja varsinkin kun sitä rupeaa kirjoittamaan sitä omia ajatuksia paperille, niin se on hankalaa. Mutta sitten siirrytään näihin foorumitarinoihin. Tää oli tosiaan, luettiin tää ensin tähän, sen takia kun oltiin unohdettu pari edelliseen jaksoon tää lukee. Kyllä. Mutta tuli mieleen, kun tässä puhuttiin etsiväkirjasta, me kun oltiin ala-asteella, niin oli niitä etsiväpokkareita. Muistatko? Joo. Ja siis tuli tuosta mieleen, että toi on ihan just semmoista, mitä sinä ja minä oltais voitu pienenä keksiä. Lähdetään tutkimaan. Niin. Joo. Luetaan foorumilta löydettyjä, mitä yliluonnollisia juttuja teille on käynyt tämmönen, mikä tää? Posti. Niin. Ketju. Ja tää on vierailija. Hirvi hyppäsi tielle ja katsoi minua silmiin. Ja samassa vastaan tuleva auto törmäsi häneen. Hän näytti surulliselta ja se katse oli sellainen, että siinä hetkessä tajusin hänen suojelleen minua. Auto ei käyttänyt ajovaloja ja minulla on tapana useinkin jäädä sellaisten autojen alle, jotka eivät pidä valoja päällä. Mitä? Huono tapa. No oho. Minusta tuntui, että hän sanoi minulle varo. Varo tuli mieleeni, kun katsemme kohtasi. Vuosia myöhemminkin koko tapaus tuntui ihan hullulta. Mieheni mielestä se oli minun suojelusenkeli. Suojelushirvi. En kyllä usko enkeleihin. Luultavasti järkytyin niin kovasti, että mieleni teki temput. Mitään yliluonnollistahan tuossa ei käytännössä ollut, paitsi pääni sisällä kuulunut ääni, varo ja se katse ja törmäys. Eläinparka meni ihan nuusaksi.
Mutta siis, olisi kiva tietää, että kuinka usein tämä on sitten jäänyt. Tapana jää autojen alle. Jaha, sä saitkin tommosen vähän lyhyemmän tosta sitten. No niin. Kanssa vierailija. Odotetaanko se nyt? Joo. Kun olin pikkutyttö, muutimme taloon, jossa tapahtui kaikenlaista. Vain vähän oudosta hiivatin kriipiin. Se 6 vuotta, minkä siinä asuimme, järkytti pahasti vanhempiani, joiden uskomusten mukaan kuollut menee Jumalan luo tai sinne kuumempaan paikkaan, eikä jää maan päälle pyörimään. Minä lapsena olin avoimempi ja reagoin hämmästelyllä ilmiöihin, jotka saisivat nyt aikuisena hyppäämään vaikka ikkunasta karkuun. Ei sekään. Ainakaan kerrostalossa. Joo. Vessassa oli jatkuvasti valot päällä, vaikka kukaan ei niitä sinne tunnustanut jättäneensä, ja lavuaarin reunalla olevasta maljakosta heitettiin tekokua toistuvasti lattialle. Epämääräistä mölinää, kuin joku huutaisi siansaksaa putkiloon, märkien jalkojen läpsytystä. Sänkyni päädyssä pieni mies, jolla korkea hattu. Äitini selitti sen ollen nukkumatti. Sama tyyppi oli seisoskellut myös vanhempieni makkarissa. Pihalla liikuskeleva paskeripäinen mummo, joka katosi lähestyessä eikä jättänyt jälkeä lumeen. Kattoon yltävä tumma varjomainen hahmo, jolla näytti olevan siivet, mutta ei päätä. Tämä hahmo järkytti eniten äitiä, joka uskoi enkeleihin ja puhui minulle aina suojelusenkeleistä. Onneksi tämä enkeli näyttäytyi vain kerran. Toiseen paikkaan siirtyviä ja kokonaan kadoksiin jääviä tavaroita, jotka yhdessä hetkessä olivat siinä ja toisessa ei. Karkkipussi, ruuvimesseli ja hiusharja esim. Naapurin pikkupoika pelkäsi ihan tosissaan pihaamme, huonokuntoisessa vajassa asuvaa rölliä, joka ei kuitenkaan ollut telkkarin hassu röllipeikko. Tuo on varmaan mitä se poika on sanonut. Niin, ei lölli, vaan lölli. Pojan pelko oli liian voimakasta ja pitkäkestoista ollakseen pelkkää mielikuvitusta tai huomion hakua. Näin kerran ukkosen aikaan vajan takaa kyyryssä juoksevan ison mustan hahmon, jolla oli takkuinen tukka. Nykylapsi olisi ehkä kuvaillut sitä Harry Potterin Hagridiksi, mutta tuolloin ei mistään Pottereista ollut tietoakaan. Ja keppi kädessä hahmo juoksi isän auton taakse, mutta ei ollut enää siellä, kun huusin isälle asiasta. Ja isä tietenkin meni tarkistamaan. Ja katsoin autoa koko ajan. Hahmo ei poistunut sen takaa. Oliko se lölli? Hulluinta on, että kyseessä oli 70-luvun valoisa yksikerroksinen tiilitalo, eikä mikään sokkeloinen hämärä sodan aikainen rintamamiestalo. Kaiken maailma. Mm-hmm. No, kyllä jänniä näin. Jep. Ollaanko me luettu? Tää on niinku vastaus. Jaa. No, sovitaan, että ollaan luettu se. Sillähän sitä selviää. Niin. Heräsin yöllä saatanallisiin nivelkipuihin. Siinä vatsallani... koira hiljaa. Siinä vatsallani maatessa tuntui kuin olisin ollut jonkun ison otuksen päällä, kun koko sänky nousi ja laski hengityksen tahtiin. Se ei siis liikkunut oman hengitykseni tahtiin. Ja Aapeli syö lekasukvarpaa. Niin syö. Hei. Lopeta. Mulla oli teininä sellainen piismerkkiriipus noin 10 sentin halkasijalta irti mun varpaista. Mulla oli teininä sellainen piismerkkiriipus noin 10 senttiä halkasijaltaan ja siinä oli kiinni vahva, ei ihan ohut, nahkahihna. Siinä korussa oli hihnaa varten valmiina reikä. Kerran se nahkahihna ja riipus olivat irti toisistaan, mutta muuten olivat siinä vieretysten, kuten aina. Ei kukaan sitä hihnan
tiukaksi vedettyä solmua olisi saanut auki, tai jos olisikin, kuka olisi nähnyt sen vaivan, että sen olisi tehnyt. Riipus oli siis huoneessani. Meni kyllä kylmät väreet selkärankaa pitkin, sillä, tai pahalta hengeltä, tuollainen tuntui. Piismerkkiin hän on piilotettuna alaspäin riippuva risti, ja koska en uskovana nuorena sellaista halunnut kanniskella, niin piismerkki lensikin sitten roskiin. Piru oli itse näyttänyt, että kyllä sinne se alaspäin riippuva risti oli piilotettu. Niin. Tässäkin on taas vastaus. Vastaus. Tuossa. Kun äitini kuoli, palasimme kotiimme ja radio olikin päällä siellä. Ja kun avasimme oven, kuului laulu. Ihmisiä on kuin muurahaisia, ne loputonta polkuansa taivaltaa. On kaukaa katsottuna kaikki samanlaisia, niin ettei heitä toisistaan voi erottaa. Mut myöhäistä on hälle polttaa kynttilää, kun hautakumpu kerran umpeen luotu on. Hänellä oli puutarhaharrastus ja viljeli kukkapenkissä isoja punaisia kukkia. Ne kaikki isot kukkaset olivat taipuneet rappujen edessä kivipolulle ja pudottaneet siihen harmaalle terälehtensä kuin verikyyneleet. Jännä. Sitten seuraava. Kun isäni oli kuollut ja hautajaiset jo pidetty, niistä kulunut jo varmaan kuukausi. Menimme poikani kanssa isän kotitaloon, joka oli tietenkin tyhjä, niin siivoamaan. Poikani lähti ulos, lämmittämään ulkosauna. Itse rupesin keittämään hirvikeittoa hellalla. Sitä siinä keitellessäni kuulin yläkerrasta terävää koputusta. Olin ymmällä, sillä talo oli tyhjä. Mitä tämä koputus sitten merkitsi? Varmasti se oli tervehdys minulle isältäni. Voi olla. Mm-hmm. Vaikeahan noita on tulkita, kun ne ei ole tulkitsija. Niin. Joo. Kaverini ja minä lähetimme kerran lähes samalla sekunnilla toisillemme puhelimeen WhatsAppissa samanlaisen valokuvan. Molemmat olivat ottaneet lehdessä olevasta tapahtumamainoksesta kuvan ja lähettäneet sitten toisille. Lehdet olivat erilaiset, asiasta ei oltu etukäteen puhuttu mitään. Kaveri asuu usean 100 kilometrin päässä. Tämä oli niin käsittämätön yhteensattuma, että vaikutti suorastaan yliluonnolliselta. Muuten en ole kokenut ihmeellisiä asioita koskaan. Joo. Tuosta oli toi joskus tehty tutkimus noista sattumista. Että kun tapahtuu tommonen sattuma, niin se jää mieleen. Mutta taas sitten ne ihmisille ei tietenkään jää mieleen, kun niitä ei tapahdu. Että niitä tapahtuu niin harvoin, että se on jo mahdollista. Että vaikka ihminen sanoo, että kauheasti tapahtuu useasti sattumia, tommosia, niin loppujen lopuksi kun se ajattelee järjellä, niin ei se oikeasti niin kuin usein käy. Ei, mutta siis toi on kyllä varmasti ollut semmonen sattuma, mikä on just niin kuin jäänyt mieleen. Sitten, en nyt tiedä, onko mitenkään yliluonnollista, mutta kuitenkin välillä mietityttää. Miesystäväni asuu omakotitalossa metsän laidalla. No, kerran aamulla heräsin yksinäni ja menin keittämään kahvia. Yhtäkkiä kuulen ulkoportaista töminää, ihan kuin joku olisi tulossa kohti ovea. No, säikähdin tietysti, kun pelkkä teepaita päällä olin ja aloin laittamaan housuja jalkaan ja menin ulko-ovelle. Mutta ei siellä ketään ollut. Kerroin sitten illalla miehelle ja hän sanoi, että kuuli kerran illalla saman äänen ja luuli, että tulisin aikaisemmin töistä. Mutta ei siellä ketään ollut. Tämä todella mietityttää, koska oli todella tyyntä ja ne tömistelyt kuulosti ihan ihmisen askelilta. Toinen tapahtuma kävi melkein heti tämän tömistelyn jälkeen, kun olin illalla lähdössä töihin ja olin juuri aukaisemassa auton ovea, kun näin tosi kirkkaan valon pensaitten takana. Mikään ei kuitenkaan heijastunut mitenkään. Kävin katsomassa, eikä siellä ollut ketään ollut. Kerroin taas miehelle ja sanoin,
että hänellä on jonkinlainen muistikuva, että hänkin olisi joskus semmoisen nähnyt pihallaan. Tässä on nyt vastaus ilmeisesti tähän On siihen eka tarinaan. auto alle jäämiseen. Niin, täällä on joku vastannut, että tapana jäädä autojen alle. Mitä? No, se jos mikä on yliluonnollista, että olet vielä elossa. No sitä on sitten että niin vielä siihen vastata, että en huomioi autoja, joissa ei ole valoja. Jotenkin mieleni kadulla sellaisiksi, että ne on tien varteen pysäytettyjä. Etenkin ulkomailla huomaan tämän, kun Suomessa valot päällä, vaikka olisi kesä. Ja täällä on kirjoitettu, että pitäkää ne valot päällä, please. Mä oon ihan samaa mieltä. Sama. Ne huomaa ja havaitsee huomattavasti paljon paremmin kuin niissä ne valot. Sitten siinä oli vielä, että minulla on sellainen tarina, että monesti kun vanha lapsuuden kaveri on ollut mielessä, niin hän päättää soittaa ja kertoa, että on tulossa Suomeen ja nähdäänkö. Mutta tarinan opetus, ne valot pistetään päälle Niin mukisematta. Niin. Ja sitä pilkkua käytetään kanssa mukisematta. Niin, vaikka olisi Bemari. Niin, Ei tai se Mersu. kuulu. Siis Mersu, mä oon ajanut Mersua, mä tiedän, siinä on pilkkupiiksi. Ja siinä Mersussa se toimi. Oho. Tai ainakin se relé rupesi paukuttaa siellä. Niin joo. En mä tiedä. Mutta ne on semmosia asioita, mitkä vois niin kuin... On, niin ei tarvitse kenenkään ottaa tavakseen jää auto alle. niin. Niin, vaikka se on selvinnyt useita kertoja ilmeisesti, mutta kumminkin. Jatketaan tarinoita. Vai mitä oot mieltä? Kyllä. Joo. Teininä puhuin Skypessä ystäväni kanssa. Istuin sängyllä, joka oli huoneeni ikkunan alla. Istuin selkäikkunaan päin, joten minun kuvani takaa näkyi ikkunan heijastus muusta huoneesta, muun muassa auki olleesta oviaukosta. Ulkona oli pimeää, joten heijastus näkyi selvästi ikkunasta, kun huoneessani oli valot päällä. Jossain vaiheessa ystäväni kysyi, mitä asia isoveljelleni oli. Kysyin tietenkin, että miten niin, koska isoveljeni ei ole asunut kotona, enkä ollut katsonut puhelinta. Jos hän olisi soittanut tai laittanut viestiä. Kaveri sanoi, että kun hän seisoo oviaukossani. Katsoin tietenkin oviaukkoon, mutta eihän siellä mitään ollut. Olisin tietysti nähnyt, jos joku olisi siinä seissyt, koska oviaukko oli suoraan edessäni. Ystäväni kuitenkin väitti kiveen kovaan, että kusetan ja veljeni kuuntelee juttujamme. Hän kuitenkin näkee, miten hän seisoo oviaukossa. Tässä vaiheessa vasta katsoin kunnolla kuvaani koneelta. Siinä selvästikin näkyi ison miehen hahmo oviaukossa, jonka pää osui melkein ovikarmiin asti, ja hartiat olivat melkein oviaukon levyiset. Kasvoja tai muita ei näkynyt selvästi, pelkkä tuuma hahmo. Säikähdin tietysti ja käänsin koneen niin, että ystäväni näki, ettei oviaukossa tosiaan ole ketään. Tässä vaiheessa molemmat olimme peloissamme ja kääntelin konetta niin, ettei se ole vain mikään heijastus. Hahmo pysyi koko ajan paikallaan oviaukossa. En uskaltanut nousta laittamaan ovea kiinni tai valoja pois. Niin sovimme kaverin kanssa, että nukumme molemmat Skype auki. Aamulla hahmoa ei enää näkynyt kuvassa. Tästä on jo vuosia, mutta edelleen hieman ahdistaa, että mikä se oikein oli. Asunnossa tapahtui välillä muutakin outoa ja ahdistavaa. Niin, että nähnyt heijastuksen ikkunasta koko ajan ja silti vaan mennyt nukkumaan. Kova. Kova sälli. Kyllä mä olisin lähtenyt siitä ikkunasta ulos. Mä luulen, että tää on ehkä ollut... No en mä tiedä. En mä rupea olettaa mitään. No. Tää on kyllä niinku... Nostan hattua, jos olisi hattua. Niin. Ei oo hattua. Mutta kuitenkin. Ei jaksa. Tuossa, olepa hyvä noin. No niin, mä arvasin, että tästä pitkän mulle. Arvasit. Nää tulee ihan sattumalta. Sä ylitit Tahalle. vielä pikkusen. En ylittänyt. No me voidaan varmaan puolittaa vähän. Joo. Vietin lapsuuteni vanhassa rintamamiestalossa, missä isäni vanhemmat olivat aikanaan asuneet, mutta myöhemmin muuttaneet omiin asuntoihinsa. Tunsin isäni melko huonosti. Muistan käyneeni hänen kotonaan ja saaneeni häneltä sisupastilleja. Mutta siihen muistikuvani jotakuinkin jäävätkin. Minulle ei koskaan lapsena kerrottu, että hänellä oli pahoja mielenterveysongelmia ja hän oli muun muassa nuorempana jonakin yönä niin sanotusti seonnut ja alkanut raahata lapsiaan sängyistään saunaan kastettavaksi.
Hän oli myös linnoittautunut kotimme perimmäiseen huoneeseen, joka nyttemmin on olohuone, kuukausiksi ja istunut yksin pimeässä, syönyt kuulemma pelkkää suolasilliä ja juonut viinaa. Olin alle kouluikäinen, kun hän kuoli. Muistan äitini joskus maininneen ohimennen, että on kokenut kaikenlaista omituista elämänsä aikana, mutta kun kysyin tarkemmin, hän kieltäytyi kertomasta ja sanoi, ettei halua pelotella minua. Vasta kun olin parikymppinen, puhuimme kunnolla asiasta. Äiti teki vuorotyötä ja aamuvuoropäivinä hän heräsi jo 5 maissa ja tapansa mukaan istui keittiön pöydän ääressä, ikkunan vieressä syömässä aamupalaa ja lukemassa kirjaa. Yhtenä aamuna ikkunaan koputettiin, kun ulkona oli vielä pimeää, ja äiti meni avaamaan oven. Luulen, että Erkkipappa oli tullut käymään, koska isälläni oli tapana koputtaa ikkunaan tuolla tavoin, jos ovi oli lukossa. Ovella ei kuitenkaan ollut ketään, ja myöhemmin samana päivänä saimme kuulla, että pappa oli kuollut. Talomme oli ollut isälleni hyvin tärkeä paikka, ja nyt aikuisiällä olen pohtinut, olisiko hän useamminkin tullut käymään siellä kuolemansa jälkeen, koska talossa oli aina jotenkin omituinen tunnelma. Yksin kotona ollessani en koskaan tuntenut olevani täysin yksin, ja joskus talosta ulos lähtiessäni pelkäsin hirveästi kääntää selkäni tyhjään taloon päin. Ja muistan monesti juosseni ovesta ulos jonkinlaisessa pakokauhussa. Vanhempani erosivat, kun olin 19, ja isäni jäi asumaan vanhaan taloon. Kävin seuraavien vuosien aikana usein siivoamassa siellä, koska isäni ei kerta kaikkiaan moisiin akkojen hommiin kykene, ja olisi luultavasti hukkunut paskaan, jos sen olisi välillä tullut imuroimaan ja pyyhkimään pölyjä. Joskus kun siivosin niin, että isä ei itse ollut kotona, minulla oli todella inhottava tunne, etten ollut ollenkaan tervetullut sinne. Imuroiminen oli myös hankalaa, koska perässä vetämäni imuri meni vähän väliä itsestään pois päältä. Virtajohto oli edelleen kiinni seinässä, enkä löytänyt mitään muuta syytä, miksi imuri olisi mennyt pois päältä. Tätä tapahtui vain ollessani talossa yksin. Kerran, kun oikein tuskastuin siihen kamalaan tunteeseen, kuin joku olisi tuijottanut ja halunnut, että lähden. Sanoin ääneen jotain tyyliin, anna olla jo, imuroin vaan ja lähden sitten. Silloin sain tehdä sen homman loppuun ilman ongelmia imurin kanssa. Nykyään isällä on onneksi myös ystävä siivoamassa, enkä todellakaan mielelläni käy lapsuuden kodissa. Onkohan pitkään? Niin. Hei Akkameppä siivoo siitä. Minä en nyt sitä tee. Tuota ei varmaan lueta. On niin huono. Joo. Joskus nuoruudessani ollessani lomalla Roodoksella istuin eräässä tavernassa juomassa drinkkiäni. Yhtäkkiä valkoiseksi kalkitusta seinästä takanani ilmestyi käsi. Se käsi oli vitivalkoinen, haamumainen ja liikkui siinä jonkin aikaa, kuin yrittäen ottaa juomaani pois. Kysäisin siinä vieressä istuvalta seuralaiseltani, että näkikö hänkin saman. Ei kuulemma ollut nähnyt ja pani koko jutun humalani piikkiin. En tiedä sitten, olisiko ollut jonkinlainen hallusinaatio. Olin hän kuitenkin jo juonut jonkin verran. Niin. Mutta rohkea homma kysyä viereiseltä, että tiedätkö... Näetkö sä tuon seinän tossa? Näetkö sä tuon käen, mikä tuli tuosta seinästä läpi? Niin. Lenskohan se pihalle sieltä sen jälkeen? Toivottavasti ei ollut baarimikko. Niin. Mikä tuo käsi tuosta seinästä tulee? Ja ulos. No, kun aloimme seurustella, mieheni asui keskellä metsää omakotitalossa. Ja monesti olin siellä päivisin yksin miehen ollessa töissä. Kerran sitten keittelin kahvia pelkät stringit päällä, kun kuulin ulkoportailta töminää sekä yskimistä, ja muistin samassa, että ei saakeli, ovi ei ole lukossa. En minä sieltä minkään Norman Batesin pelännyt olevan tulossa, vaan jonkun naapurin isännän, joka on tottunut, että muiden taloihin marssitaan kuin kotiinsa. Ja minä olin siellä keittiössä nalkissa nakuna. Tempaisin astiapyyhkeen tissien eteen ja kurkistin ovesta. Äänet olivat lakeanneet, eikä kukaan ollut tullut sisään. Hiivin eteiseen, vedin
polvimittaisen takkini päälle ja avasin oven. Huhu, Dakar. Hello. Okei. Piha oli tyhjä ja tiesin, että jos joku olisi tullut autolla, olisin kuullut auton äänen. Kun tajusin, etten ollut kuullut auton ajavan pois pihasta, enkä muuten pihaankaan sen puoleen. Aloin pelätä. Onneksi mies tuli pian töistä. Joo. Sitten on viimeinen. Tää on vähän lyhyempi, No. mutta sitten tää on viimeinen. 2 vuorokautta äidin kuolemasta näin hänet keskellä yötä. Äidillä oli side pään ympärillä, joka laitetaan sairaalassa vainajille. Ja siinä oli meidän viimeinen foorumitarina tällä kertaa. Näitä on 161 sivua, että meillä on tässä muutama tarina luettavaksi vielä. On. Ja meillä on muutenkin näitä kaikkia, mitä me on suunniteltu tässä. Niin on. Sanotaan näin, että aiheet ei tule kyllä ihan heti loppuun. Joo, nämä on vähän, no siis käteviä tämmöisiä täytejaksoja nämä. Kyllä. En tiedä, onko näissä kaikissa sitten niin kuin yhtä monta tarinaa, vai onko siellä sitten noita Varmaan vastauksia kanssa, mutta se, että oli täälläkin aika paljon vastauksia, mutta hyvin saatiin 30 minsaa taas. Joo, ja täyteen. kätevää tälleen, kun just oli yksi muutto tässä, mikä tehtiin, ja ei oikein olisi kerennyt, ja kohta on luultavasti toinen muutto edessä, mikä täytyy tehdä. Ja... Mä pitää pistää muuttofirma pystyyn. niin jo. Harmittaa, että tää on omia muuttoja. ei ihan taja. Niin. Niin. Joo, mä tosiaan muutin isompaan asuntoon. Ja lähemmäs minua, että voidaan tehdä tätä. Niin, just se olisi ainut Mä syy. arvasin. Ainut syy. Mutta no, aloitetaanko sitten se loppulätinä? Joo, kaikki samat vanhat niin kuin aina ennenkin. Niin, tarinoita ja palautetta ja sen semmoista voi lähettää farssipaja@gmail.com. Sinne voi lähettää oikeastaan mitä vaan. Joo. YouTubeen voi pistää vastauksia. Voi sinne Spotify-kommentteihinkin, mutta ne on hankala löytää. Niin. No nyt me ei Sieltä ne edes eksyy. katsottu. Niin. Tai siis ei edes katsottu, Joo. oliko siellä. Kai siellä jotain tarinoita oli, mutta ne on tosi hankalia sieltä. Niin, ja tähän jaksoon nyt ei noita kuuntelijatarinoita tullutkaan. Niin. Se ensimmäinen, Niin. mutta se oli just sen takia, kun se oli Unohtunut. unohtunut. Ja se oli pakko lukea nyt, ettei se unohdu uudelleen. Jep. Meidän mätäpää kun tietää, niin se olisi unohtunut uudelleen. Jep. Joo, muisti ei ole meidän vahvuus. Ja toivottakaa mulle onnea. Tässä kun lopetetaan tää äänitys, niin tuo Tatti leikkaa mun hiukset. Mua vähän pelottaa, jännittää. Mahtaakohan Legasolla olla päätä enää? Tuskin. Mutta sitten Tatti pitää itekseen näitä. Tai mä tuun kummittelen sille. Niin, se olisi kyllä. Joo. Mä tuun huutelen tätä aina, että uhuu. Legaso täällä. Joo. Nonni. Käykää tykkää YouTubesta, että saadaan Tatti ei. syömään silakkaa. Ei, kun käykää perumassa se YouTube-tilaus. Ettei mun tarvi syödä surströmmingiä. Tänne reilu 700 vielä tarvis sinne. Instagram on semmonen, mihin no meidän pitäisi ruveta päivittämään sinne edelleen. Mä en osaa käyttää sitä. Ei, mutta mäkin on palkannut mun pikkusiskon sitä varten. Mun pikkusisko tosiaan hoitaa meidän siis Instagram-puolta. Niin. Mut sinne pitäisi ruveta päivittelemään taas vaihteeksi enemmän. Ei me olla sinne päivitetty missään vaiheessa. Ei. Jees. Näillä mennään ja seuraavaan jaksoon ja katsotaan sitten, että mikä se on. Niin. Joo. Jaksoehdotuksia saa myös laittaa. Joo. Skinwalkeria on pyydetty pareen Se kertaa. tulee jossain vaiheessa. Siinä on vaan niin paljon, että se täytyy käydä hyvin läpi, että saadaan Joo, nyt on ollut jakso. kyllä aika kiirettä tässä justiinsa saada nämä muutot hoidettu. Että... Mutta Skinwalkeri tulee jossain vaiheessa. Siko. Anteeksi. Tai siis, niin on. Niin. Joo, hei hei. Hei hei.